Tervetuloa maanantain minuuttiin ja kello on nyt 21.16 ja ollaan tässä parhaillaan palaamassa kokouksesta Turusta ja nyt en voi ihan kasvoja kuvata, kun täällä autossa on varsin pimeää ja tää kännykän valo on varsin kirkas, joten ei se ehdokkaan siristellessä silmiä ei tule kauhean hyvä videokuva siitäkään. Mutta aiheena tänään voisi olla, että ehdokkaan jaksaminen, sillä onhan tää kova puristus kaikille ehdokkaille, että monta arki-iltaakin on buukattu kaikenlaisille tapahtumille, missä kampanjoidaan ja monesti päivät venyy todella pitkiksi, että vielä kun siinä yrittää opiskella ja saada vähän toimeentuloakin kylkeen, niin yleensä päivät saattaa alkaa ennen 9 ja päättyä vasta sitten 9 jälkeen, niin kova juttu. Mut ehkä ihmisiä kiinnostaa se, että miten tätä jaksaa. Että totta kai voisi helposti vastata, että hyvä asian puolesta voi aina taistella ja sitä jaksaa, ja onhan se osittain näin, että kyllä se kun uskoo tähän hommaan, niin myös sitä kautta jaksaa, mutta mä oon jotenkin oppinut nyt elämään, kun on tätä poliitikouraa tässä vähän takanakin ja on oikeasti näitä kokouksia ollut vaikka kuinka paljon iltaisin, niin jotenkin se, että ei vaan stressaa nyt näistä niin kuin liikaa näistä asioista ja ottaa oikeasti itselleen aikaa sen verran, että on illalla aikaa rauhoittua ja niin päin pois. Että mä oon ottanut vähän semmoisen ohjesäännön, koittanut ottaa, että ei tekisi enää 8 jälkeen töitä illalla ja se on ihan hyvä, että on aika itselle ja on aika omille suhteille ja muille jutuille, mistä nauttii, että näin. Mut kyllä välillä tulee semmoinen olo, että on rankkaa puuhaa, että aamulla aikaisin lähtee, illalla tulee takaisin ja nyt tässä kohtaa, kun on vasta helmikuu, niin ei olla vielä edes siinä kovimmassa tahdissa vielä, mutta kuitenkin. Mutta eikä tässä muuta kummempaa ole sanottavaa kuin se, että vaikka ehdokkuus on kova juttu ja on sitä vakava juttukin, niin ei ota liikaa stressiä ja kyllä ne asiat tuppaa yleensä kääntymään sitä hyvin päin ja jaksaa vaan, jos ottaa itselleen vähän aikaa niin kyllä siitä hyvä tulee, että näillä. Ja keskiviikkona sitten taas kannanottoa, en osaa vielä sanoa, että mikä aihe tulee, mutta jotakin herkullista kuitenkin. Näillä.